Vesikoira Ali, Anja Alanen, Rauman käyttö ja seurakoirat ry. Valmiina 330, Katja Kumpulainen, 331, Heli Kuronen, 332, Sanna Pyykkönen, 333, 334 ja 335. Mineissä vauhtiin ovat juuri pinkaisemassa pari numero 57. Kävijä Villakoira Vii ja ohjaaja Ann-Katrin Molander. He tulevat Pietarsaaren seurun kenen seurasta. Valmistautuvat 58 Heidi Hellström, 59 Maija Kaisa Ojala ja 60 Mari Mäkelä.